Tervetuloa Niiranen ja Mario Korpi ohjelmaan. Minä olen Santeri Mario Korpi, tielehden päätoimittaja. Ja tänään vierelläni ei ole Miikka Niiranen, joka yleensä tässä on. Hän on nimittäin lomautettuna näiden kansanlähetyksen säästötoimien vuoksi, mutta me on saatu erittäin arvovaltainen ja asiantunteva vieras meille tänään, eli Vanhan testamentin eksegetiikan professori oopu akademiista Antti Laato. Tervetuloa. Oh, kiitoksia. Hmm. Miltä siellä Turussa elämä näyttää? No nyt on taas sitä odotella uudelleen, että jos lumet sulaiset. Tässä oli pari viikkoa sitten vielä hyvä, hyvä sauma, että kaikki tulee puhtaaksi, mutta sitten iski aikamoinen lumi pyry. Hmm. Hyvä. Tänään me käsitellään tässä ohjelmassa vanhan testamentin uhriteologiaa ja uhrauskäytäntöjä ja yritetään saada siihen jotain tolkkua. Sehän on nimittäin semmoinen aihe, joka Nykyihmiselle, modernille ihmiselle on aika vaikea ja vieras ja semmoinen outo asia, joka raamatussa kuitenkin alussa aika heti tulee siellä vastaan. Niin ehkä mä lähden ihan ensimmäisenä kysymyksenä, että mikä tämän koko uhraamisajatuksen pointti on? Mitä hyötyä vaikkapa eläinten tappamisesta rituaalisesti raamatun ajan ihmiset kuvittelivat saavuttavansa näihin joku moderneja ihminen voisi kysyä. No liharuoka oli varmaan tuommoista aika ylellistä äh, muonaa vanhana äh, aikana siellä muinaisessa lähi ja se yhdistettiin sitten hyvin vahvasti tämmöisiin uskonnollisiin juhliin ja, ja sitten siinä on semmoiset varhaiset käytännöt, jotka, jotka menee siis vuosisatoja, tuhansia vielä Mooseksen ajasta taaksepäin. Ja, ja, se, ja, sitä on vaikea ehkä edes tarkkaan tiedostaa, mistä se lopulta niin kuin lähtee liikkeelle. Mutta kun tullaan Mooseksen aikaan, niin se on oikeastaan semmoinen itsestäänselvyys, että kun Jumalaa palvellaan, niin jollakin tavalla se uhrikäytäntö kuuluu siihen mukaan. Ja ne uhrit ei suinkaan ollut ainoastaan sitä, että uhrattiin Jumalalle, vaan uhriateria oli sitten myöskin semmoinen, joka syötiin niin kuin sen temppelin tai, tai ilmestysmajan yhteydessä ja siihen ruokailuun sitten usein osallistui perheet ja ystävät. Eli siinä tavallaan niin kuin vietettiin semmoista jonkinlaista äh, uskonnollista riemujuhlaa samalla. Ja, ja sitten ne, kun eläin uhrattiin, niin sitten haluttiin niin kuin tuoda siihen mukaan erityisesti, että nyt Jumala on mukana tässä meidän juhlassa. Ja, ja, ja tällä tavalla niin se uhrikäytäntö sitten jollakin tavalla on lähtenyt käyntiin ja sitten – siitä on tehty hyvinkin semmoista niin kuin spesiaalia ja varsinkin Mooseksen kirjojen säädökset kuvastaa sitten jo semmoista hyvin kehittynyttä pappien semmoista teologista pohdiskelua siitä, että miten uhrieläin kuuluu oikeasti uhrata ja vastaavan tyyppisiä ohjeita on löytynyt muinaisen lähi- ja uskonnollisista teksteistä. Ne on tietysti erityyppisiä erilaisia, mutta että se perusperiaate on sama. Jumala ja Jumalan palvelussa on jollakin tavalla mukana siinä kaikessa. No, modernille ihmiselle varmaan sitten seuraava kysymys on, että mi miksi tämä Jumala tässä on mukana? että Aika usein esimerkiksi monessa teologiassakin kritisoidaan tämmöistä uhrikäytäntöihin liittyvää teologiaa siitä, että tässä jotenkin ajatellaan, että Jumala vaatii jotain verta tai on tämmöinen verenhimoinen tai kostonhimoinen, niin miten va Vanhan testamentin ajan ihminen tätä niin kuin hahmottaisi? No jos katsotaan ihan raamatun ensimmäisiä lukuja, niin siinähän Aadamille ja Eevalle annetaan niinku syötäväksi kaikki paratiisin hedelmät ja, ja kasvit ynnä muut. Mutta lihasta ei puhuta yhtään mitään, eli se lihansyönti ei kuulunut paratiisia ja ruokavalioon. Ne oli vegaaneja, jos sanotaan näin, mikä tietysti voi ilahduttaa monta, monta modernia ihmistä tämä tieto. Mutta sitten ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa kun kun Noa on tavallaan niin kuin uusi Adam. Hänet esitetään sanan kääntein joilla sitten puhutaan myöskin Adamista ensimmäisen Mooseksen kirjan ekaluvussa. luvussa. Niin sieltä käy sitten ilmi että tämmöinen niin kuin eläinten niin kuin syöminen ja, ja, ja siihen liittyvä uhraaminen tulee mukaan siihen ja ilmeisesti eläimen uhraaminen ei ollut mikään semmoinen itsestäänselvä asia vaan se yhdistettiin vahvasti juutalaisessa tai tämmöisessä niin vanhatestamentillisessa israelaisessa niin kuin uskonnossa semmoiseen, että, että uhrieläin sitten toimii tämmöisessä niin sovittavassa merkityksessä. Eli kun, kun on tehty jotakin rikkomuksia, niin sitten eläin menettää henkensä ikään kuin ihmisen puolesta. Mutta, mutta siis periaatteessa voidaan sanoa, että niin, jos LSO teurastaa omat lehmänsä ja sonninsa ja possunsa ja antaa meille lihaa ja jauhelihaa syötäväksi, niin, niin tämmöiset temppeliinstituutiot oli muinaisessa lähi sitten vähän vastaavia paikkoja. Ja se eläimen uhraaminen sitten yhdistettiin vahvasti tämmöiseen uskonnolliseen ajatteluun, mikä, mikä toisaalta voi olla jopa helpottavakin tieto mun ymmärtääkseni, että ei nyt vaan läiskitty kuin vaan kuoliaksi, vaan, vaan niitä tosiaan, että ei ollut mitään Puffalo-pillejä, jotka huvikseen tappoi niitä eläimiä milloin lystäs, vaan se oli kontrolloitua. Eli tavallaan eläin tuotiin aina niin ilmestysmajalle israelis, israelisen näkemyksen mukaan, eli se oli kontrolloitua tämä eläinten teurastaminen. No tästä päästäänkin tähän temppeliteemaan, jonka mainitsit ja, ja tuli selväksi, että eläimet tuotiin nimenomaan sinne temppeliin myöhemmässä juutalaisuudessa ja tietenkin sitten Mooseksen aikana sinne ilmestysmajalle, niin mikä tämän temppelin merkitys noin niin laajemmin tässä kokonaisuudessa sitten oli? No temppelissä on varmaan mielenkiintoista niin kuin kaksi asiaa, eli kun luetaan Mooseksen kirjoja alkua, niin siellähän Melkisedek siunaa Abrahamin ja Melkisedek on Saalemin kuningas ja Salmi 76 ja 3 yhdistää Saalemin Jerusalemiin tai Sioniin ja silloin Abraham on tekemisissä siis pappis kanssa, joka toimii Jerusalemissa. Ja sitten toinen tärkeä seikka on ensimmäisen Mooseksen kirjan luku 22, jossa Abraham on valmis uhraamaan Iisakin ja hän tekee sen Moorian vuorella. Ja kun luetaan toisen aikakirjan kolmannen luvun jaetta yksi, niin siellä puhutaan, kuinka Salomo rakennuttaa temppelin Moorian vuorelle. Ja silloin ajatus on aika pitkälle se, että aina kun Jerusalemin temppelissä uhrataan jotakin, niin Jumala muistaa sen valmiuden, joka Abrahamilla oli, uhrata se oma poikansa. Ja, ja tässä mielessä tavallaan se uhrien tavallaan semmoinen, voisiko sanoa semmoinen teologinen merkitys saa sisältöä siitä, että kaikki alkoi Abrahamista ja Abrahamin valmiudesta uhrata poikansa. Ja nyt Jumala, kun hän katselee ikään kuin israelaisten Jumalan palvelusta Jerusalemin temppelissä, niin siinä heijastuu tämä Abrahamin uhri. Ja tämä voi olla myöskin helpottava tieto kristityille. Mehän tiedetään apostolin tekojen ensimmäisistä luvuista, että kristityt kokoontuivat sitten Jeesuksen kuoleman ja ylösnousumuksen jälkeen aina Jerusalemin temppelissä. Ja kun siellä sitten uhrattiin uhreja, niin samalla tavalla he todennäköisesti ajatteli, että kerta uhri on annettu kolkatalla. Jeesus on uhrannut oman elämänsä meidän puolestamme. Hän on antanut syntiuhrin ja, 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 nyt tavallaan Abrahamin Iisak ja, ja sitten isän Jumalan poika niin on ikään kuin siinä uhripalveluksessa tämmöisenä. Sitä muistellaan ja siihen kaikki keskittyy. No niin, päästiin jo tästä vanhasta testamentista sitten Jeesuksen uhriin, näistä vanhan testamentin eläinuhreista. Ehkä voisi sitä teemaa vähän lähteä tässä syventelemään ja lähdetään liikkeelle tällaista sovitusteologiasta, eli puhutaan, teologit puhuu usein tällaista Anselmin sovitusopista, joka on siis Anselm Kanterburilaisen 1100-luvulla muotoilema ajatus, joka Ehkä sen voisi tiivistää jotenkin näin, että ihmiskunnan synti on loukannut Jumalan kunniaa ja vain ääretön hyvitys voi korjata tämän loukkauksen. Ihminen ei kykene tämmöiseen hyvitykseen omasta voimasta, joten Jumala oli tultava ihmiseksi Jeesuksessa Kristuksessa, jotta hän voisi suorittaa tämän hyvityksen ihmiskunnan puolesta. Ja Jeesus näin niin kuin sovittaa tämän uhraamalla itsensä sitten tämän kunnian, joka on loukattu. Niin miten vanhan testamentin tuntijana sä arvioisit, tätä, tätä, on nykyteologiassa kritisoidaan aika paljon, mutta toisaalta tämä on semmoinen perusmalli, josta ei varmastikaan päästä eroon, eikä, eikä varmaan halutakaan päästä, mutta miten sä arvioisit tätä Anselmin sovitusoppia niin kuin valossa? No, minä arvioisin sitä hyvin positiivisesti. Siis kun katsoo, millä tavalla Uudessa on haluttu ymmärtää Kristuksen kuoleman merkitys, niin tähän lähtee liikkeelle sitten monista eri Vanhan testamentin tämmöisistä teemoista. Ja yksi on nimenomaan tämä uhri liturgia, jossa eläin uhrataan syntiuhrina ja Kristus on antanut samalla tavalla sitten uhrin. Mutta sitten yhtä tärkeää, tämän rinnalla on siis tämmöinen vesirituaali, jossa, jossa tämmöinen synti, saastaisuus, epäpuhtaus puhdistetaan vedellä ja, ja, sitten Kristuksen uhri puhdistaa ja sitten erityisesti Jeesuksen asettama kaste on tässä semmoisena viittauksena, eli kun Paavali opettaa esimerkiksi roomalaiskirjeen kuudennessa luvussa, että vai ettekö tiedä, kaikki me, jotka olemme kastetut, olemme Jeesuksen, Kristuksen kuolemaan kastetut. Eli kaste liittää meitä niin Kristuksen kuoleman yhteyteen ja meidät pestään puhtaaksi kaikesta pahasta. Sitten tulee mukaan tämmöinen lunastaa-ajatus, eli syntinen lunastetaan vapaaksi, eli synnin orja. Orja voitiin lunastaa vapaaksi sukulunastajan toimesta ja sitten siitä jo vanhan testamentin aikana tuli tämmöinen vahva teologinen käsite. Jumala on lunastanut vapaaksi orjuudessa elävän kansansa Egyptissä ja nyt sitten Jeesus lunastaa vapaaksi synnin orjat kuolemalla heidän puolestaan. Ja sitten edelleen on tämä käsite sovinnon tekeminen, eli kun Israel kuvataan Jumalan aviopuolisona ja aviopuoliso on sitten profettojen kritiikin kohteena sen vuoksi, että Aviopuoliso elää palvelen vieraita Jumalia, ja tämä aviopuoliso joudutaan lähettämään syntisenä pois Jumalan luota. Ja sitten Jumala tekee kuitenkin mahdolliseksi tämän paluun, ja Kristuksen kuolema, ymmärrettiin, että nyt Kristuksen kuolemassa Jumala on tehnyt sovinnon ihmiskunnan kanssa ja kutsuu syntistä ihmiskuntaa yhteyteensä. Ja sitten on tietysti tämä vanhurskauttaminen, joka luterilaisessa teologiassa on hyvin tärkeä, on tämä, että niin se on tämmöinen enempi ehkä, juridinen tai oikeusistuimessa tapahtuva, ja että sy syyllinen ja syntinen julistetaan syyttömäksi Kristuksen kuoleman perusteella. Sitten voitaisiin vielä puhua siitä, miten pahan valta murskataan ja kuolemalla kuoleman hävittää Jeesus. Ja, ja sitten ehkä vielä, jos halus niin voisi ajatella sitä Mooseksen ylentämää vaskikäärmettä autiomaassa, eli siinä tavallaan ihminen on tavallaan niin kuin kuoleman vakavan vakavasti sairastunut käärmeen puremasta ja nyt sitten vaskikäärmeen kautta hänet parannetaan ja eivät terveet tarvitse parantaa ja vaan sairaat, sanoi Jeesus. Eli kun katsotaan tätä hirveän monta eri kielikuvaa eri kielikuvia, joita Uudestestamentissa käytetään ja ne kaikki noukitaan sieltä Vanhan testamentin maailmasta, niin se osoittaa sen, että sen Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman merkitys on ollut sellainen hirveän vahvan pohdiskelun, teologisen työskentely ja pohdiskelun lopputulos. Ja kun sitten lukee Uuden testamentin kirjoituksia, niin huomataan esimerkiksi Paavalin kirjassa, niin Monet näistä kielikuvista on jo limittäjä lomittain Paavalin teksteissä. Eli jos joku asia on kiinnostanut, Uuden testamentin kirjoittajia, niin se on Jeesuksen Kristuksen kuolema ja hänen merkityksensä. Ja sen takia, että jos halutaan niin kuin siirtää tämä jollain tavalla niin kuin paitsioon tai periferiaan, niin silloin ei kyllä ymmärretä eksiketiikasta yhtään mitään. Ja silloin on tämmöiset modernit kysymyksen asettelut usein ne, jotka sitten halutaan, että tämä on kiusallinen opinkappale, jollakin tavalla Kristuksen kuolemasta puhut. Ei oikein haluttaisi puhuta nykyaikana, mutta se on vaan sitten modernien ihmisten ongelma, mutta se ei ole vaan raamatun ongelma, koska jos joku asia heitä kiinnosti, niin heitä kiinnosti nimenomaan ja tarkalleen ja tasaan tämä yksi. Ja sitä voisi kuvata Paavalin sanoin, päätin olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen ja hänen ristiinnaulittuna, niin se kertoo jotakin siitä keskeisyydestä. Hyvä. Mä tartun tuossa tuohon yhteen kuvaukseen, tuohon juridiseen vanhuskauttamiseen. Eli aika usein tätä Anselmilaistakin mallia kritisoidaan liiallisesta juri, juridisuudesta, että se tulee jostain roomalaisesta oikeuskäytännöstä ja että se ei tule sieltä vanhan testamentin maailmasta. Niin onko vanhassa testamentissa tämmöistä juridisuutta vai onko se tämmöistä myöhempää lisää, miten sä sanoit? No kyllä, siinä on paljon siis tämmöinen, kyllähän siinä juridiikka on paljon mukana, koska siinä aina ajatellaan semmoista syyllistä syntistä, joka Jumalan edessä on tavallaan niin kuin, tuomion alainen ihminen ja saa jollakin tavalla rangaistuksen. Ja kun uhri käytännössä ikään kuin uhrilla eliminoitiin pois, hävitettiin pois syntiin, niin siinä ideana nimenomaan on se, että niin ihminen ei sitten enää Jumala edessä olisi syntinen, vaan hän olisi puhdas ja, ja pyhä. Ja sama toistuu näissä kaikissa muissakin. Että et jollakin tavalla siinä on aina ajatus tämmöisestä niin kuin rangaistuksen alaisesta tilasta, josta jollakin tavalla ihminen sitten vapautetaan. Orja vapautetaan synnin orjuudesta tai, tai sitten puhdistetaan vedellä epäpuhdas. Ja nyt jos ajatellaan Anselmin tota, sovitusoppia, niin Anselmhan tota, käyttää sitten niin kuin Uuden testamentin tekstejä, ei hän analysoi eksekeettisesti näitä eri tapoja, niin kuin mä tässä äsken lyhyesti yritin tehdä, mutta Anselm luo näistä teksteistä semmoisen tietynlaisen synteesin. Ja, ja mä näkisin, että tämä synteesi on varsin onnistunut ja hyvä, koska siinä tulee esille tämä sama perusidea, että jollakin tavalla Kristuksen kuoleman merkitys on niin oleellinen siinä, että ihmisen suhde Jumalaan sitten tulee niin kuin hyväksi tämän kuoleman kautta. Ja nämä kaikki kielikuvat, jotka mä tuossa äsken luettelin, niin ne, ne niin kuin täsmentää tätä. Ja tietysti se vanhurskauttaminen eli syntisen julistaminen vanhurskaaksi on yksi tämmöinen juridinen tapa. Et mä sanoisin näin, Anselm pyrkii vaan yksinkertaisesti sanottamaan sen oman ajan kuulijoille ymmärrettävällä tavalla ja se voidaan tehdä nykyaikana ehkä vähän eri sanoin kuin Anselm, mutta se Anselmin perusoivallus on se, mikä on kristinuskon keskiössä ja se on ihan luovuttamaton. Että mä kyllä sanoisin näin, että mulla on, on usein joskus kysytty, että mitkä on semmoisia tärkeitä teologisia opuksia niin teologian historian kannalta, niin mä oon aina luetellut kolme. Ensimmäinen on Justiinus Martyrin dialogi juutalaisen Trifonin kanssa. Ei sen takia, että Justinus siinä aina teki oikeita johtopäätöksiä suhteessa juutalaiseen kansaan. Mun mielestä hänellä on omia ongelmia siinä, mutta hän on tarkkaan kuunnellut myöskin juutalaisia opettajia ja hänen teoksessaan on valtava määrä varhaista juutalaiskristillistä materiaalia. Toinen on sitten Anselm Kanteberiläisen Kurdeus miksi Jumalan täytyy syntyä ihmiseksi ja sitten – sitten tota, kolmas on Lutherin sidottu ratkaisuvalta. Nämä kolme mä heittäisin ehdottomasti kehi, jos mun pitäisi antaa kolme tekstiä varhaisesta kirkosta keskiajalta ja sitten luterilaisesta perinnöstä, niin nämä olisi kolme. Ja, ja Anselm Kanteberiläinen kuuluu ehdottomasti tähän kastiin. No hyvä, meillä onkin yksi jakso jo ollut tästä sidotusta ratkaisuvallasta, eli nyt ehkä pitää sitten vielä Justinustakin käsitellä jossain kolmannessa. Tota, jos palataan siihen uhritematiikkaan vielä, ja etenkin siihen Jeesuksen kuoleman sovittavaan merkitykseen raamatun valossa, niin miten, mi, millä tavalla tai millä logiikalla se oikein sitten tapahtuu, että se Jeesuksen uhri ottaa sen synnin pois? Mikä siinä on se taustalogiikka sitten? No, no se vanhan testamentin aikana se oli usein niin, että jos katsotaan esimerkiksi suuren sovituspäivärituaalia. siinä ylipappi laskee käteensä, syntipukin päälle ja tunnustaa siinä sitten kansan synnit. Ja, ja missä traktaatissa Jooma, siinä jopa annetaan se synnin tunnustus sanamuoto, millä tavalla ylipappi sitten tässä tunnustaa kansan synnit. Ja sitten tämä syntipukki lähetetään autiomaahan kuolemaan, eli siinä tavallaan niin ajatellaan konkreettisesti, että se syntipukki kantaa pois. Siinä on yksi kun esimerkiksi puhutaan Herran kärsivästä palvelijasta, Jäsäenkirjan luvussa 53, niin siinä puhutaan, että Hän kantaa niin kuin, pois synnit. Ja, ja tämä Jumalan karitsa, joka poisottaa ottaa maailman synnit tai kantaa maailman synnit, niin sehän kantaa on tämmöinen hyvin vanhatestamentillinen teema siinä. Että se synnit kannetaan pois ja sitten kun syntipokki kuolee, niin siinä samassa tulee hävitetyksi myöskin sitten Israelin kansan synnit. Ja tämä on se logiikka. eli voidaan sanoa, että hebrean verbi kipper, joka tarkoittaa siis sovittaa uhrilla, niin se on nimenomaan tämmöistä puhdistaa pois, hävittää pois, eliminoida pois. Ja silloin uhrikäytäntö niin kuin ilmensi tätä. Ja sen vuoksi Kristuksen kuolema nähdään hyvin vahvasti niin kuin tämmöisenä uhriteologisena teemana. Mutta niin kuin mä totesin, niin muitakin teemoja sitten löytyy tähän, mutta niissä kaikissa toistuu tämä sama idea, että jollakin tavalla Kristus tekee semmoisen hyvän työn meidän syntisten puolesta. Eli joko poistaa meidän synnit tai meidät synnin orjuudessa olevat vapautetaan synnin kahleista ja niin poispäin. Eli siinä on koko ajan tämä perusteemaan. Pyöritään jollakin tavalla. Synti on siellä taustalla ja se pitää jollakin tavalla eliminoida pois. Niin, toinen kuvahan, mikä sitten on, on käytännössä vähän niin kuin päinvastainen, että siinä Kristus ei olekaan uhri, vaan se ylipappi, joka menee sovittamaan sinne kaikkein pyhimpään ja, ja siihen sitten liittyy liitonarkku ja muuta. Osaatko tätä kuvaa avata meille? Joo, tis. Kolmas Mooseksen kirja, 16. luku, jäkes kaksi, puhutaan siitä, että suurena sovituspäivänä niin Jumala ilmestyy armollisena tämän eh, liiton arkun kannen päällä oleva tämmöinen kappooret, joka tulee verpistä kipper, eli sovittaa, ja kappooret tarkoittaa semmo semmoista, siinä on kaksi kerupia, joiden – joiden siivet ovat niin toisensa vasta, vasta, ja kasvot ovat toisensa vasta. Ja sitten Jumalasta puhutaan, että hän on Herra, jonka valtaistuinta kerupit kannattavat. Eli kerupien kannattama näkymätön valtaistuin oli liitonarkun päällä. Ja näkymättömällä valtaistuimella istui näkymätön Jumala, koska Jumala ei saanut Mooseksen lain kuvata. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, sanotaan kymmenes käskyssä. Ja, ja, ja sen vuoksi niin tämä kappooret oli tämmöinen valtaistuimen paikka ja sitten kun siinä tulee mukaan tämä armollinen niin kuin Jumalan ilmestyminen, niin sitten Lutherhan otti hebrealaiskirjeen neljännen luvun jakesta 16, käykäämme niin kuin nyt Jumalan valta, armon valtaistumen eteen löytääksemme armon avuksemme. Ja hän otti siitä tämän termin armoistuin, kun hän käänsi tämän kappooret-sanan ja mun mielestä se pitäisi ilman muuta palauttaa takaisin raamatun käännökseen. Ja tämä armoistuimen niin kuin, idea on tavallaan se, että valtavan suuri ihmeellinen Jumala armahtaa kansaansa poistamalla sen, sen synnit. Ja, ja, ja nyt sitten Jeesus toimii ylimmäisenä pappina, melkisenäkin järjestyksen mukaan, sitten tuo oman uhrinsa eli uhraa itsensä ja sitten hän puhuu jopa vielä, sillä tavalla, että, että, että hänen ruumiinsa on temppeli, jossa tämä uhri annetaan. Eli siinä menee tavallaan niin kuin kolme kuvaa, limittäin lomittain päällekkäin, ja sitä on hirveän vaikea seurata, mutta niissä kaikissa on siis se sama peruslogiikka. Eli jollakin tavalla Kristuksen yhteydessä toteutuu tämä täydellinen syntien sovitus, joka sitten on kaiken pohja ja perusta. Hmm. Niin, eli ymmärränkö oikein, että tavallaan. Se, mitä vanhassa testamentissa arkun kannen päällä tapahtui ja mikä liitoarkku on, niin se on nyt itse asiassa itse Kristus, että meillä, jos joku etsii noita liitoarkkuja tuolta jostain lähi niin se on vähän niin kuin hengellisesti turhaa työtä, kun meillä on jo tiedossa se. Jussi hengelinen Liiton hengellinen paikka tällä hetkellä. Joo, Vanhan testamentin apokryyppikirjassa toinen makkapelaiskirja, toinen luku siinä alussa, kahdeksan eka jaetta, niin siinä puhutaan, kuinka Jeremia kätki kaikki ilmestysmajan ja Liiton arkun ö, tavarat, sun muut esineistöt luolaan. Ja sitten kun se luola haluttiin merkitä, että se löydettäisiin myöhemmin, niin Jeremia nuhtelee näitä ja toteaa, että luola on jäävä. Niin tuntemattomaksi paikaksi. Ja se tullaan löytämään sinä päivänä, kun Jumala taas tulee armolliseksi kansalle. Ja ilmeisesti Paavali, kun hän Roomalaiskirjeen kolmannen luvun jakeessa 25 sanoi, että Jeesus on hilasteerion. Ja hilasterion on taas sitten kreikankielinen käännös, suora käännös siitä kappooret sanasta. Siellä on se hilaskomai-verbi, joka vastaa kipper sovittaa. Ja sitten siitä on tehty tämmöinen sanahirvitys. Kreikkaa osaville hilasteerion, niin hän tarkoittaa sillä, että Jeesus on tehty tehtyttäksi liiton arkun päällä olevaksi kapporetiksi, armoistuimeksi. Nykyään se on käännetty syntiuhri. Se on mahdollista periaatteessa kääntää se hilasteerion sana myöskin syntiuhriksi, mutta – Huomattavasti parempi tulkinta tähän kohtaan on se, mikä oli 30-luvun käännöksessä, että Jeesus on tehty armoistuimeksi. Eli hän on nyt se liiton arkun päällä oleva kappooret, jossa on Jumalan valtaistuimen paikka ja armollisen valtaistuimen paikka. Ja hänen luotaan löytyy syntien niin kuin, sovitus ja, ja, ja anteeksi antamus. Eli tällä tavalla siinä on yllättävän vahvaa tämmöistä voisiko sanoa, uhriteologiaan liittyvää kapula kieltä Uudestestamentissa. Se vaan tähdentää sitä, miten seikkaperäisesti Uudestestamentissa haluttiin ymmärtää Jeesuksen kuoleman merkitys. Kiitos. Me on päästy nyt aika moisiin maailmoihin tuonne vanhan testamentin uhriteologiaan ja toivottavasti teillekin tästä on jotain auennut. Kiitos Antti Laato, kun tulit vieraaksi ja kuulijoille, niin tilatkaa kanavaa, kommentoikaa, laittakaa tykkäyksiä ja jakoon tätä ja nähdään taas ensi kerralla. No niin, hei munkin puolesta.